tyhjiksi jää. On syytä, syytä jatkaa elämää. Rukoile vaan, sanasi taivas kuulee. Rukoile vaan, sielusi hiljaa tulee. Kuin silmut toivossa alla huurteen, luottavat kesän uuteen. Rukoile vaan, äänesi taivas kuulee. Suunnaton vain pilvi ylläs on, liikkuvan sen hiljaa huomaa. Tuuli saa sen syrjään puhaltaa, yö pitkä viimein aamun aukeaa. Rukoile vaan, sanasi taivas kuulee. Rukoile vaan, sielusi hiljaa tulee. Kuin silmut toivossa alla huuteen, muuttavat kesän uuteen. Rukoile vaan, äänesi taivas kuulee. Rukoile vaan, sanasi taivas kuulee. Rukoile vaan, sielusi hiljaa tulee. Kuin silmun hoivossa alla huurteen, luottanat kesän uuteen. Rukoile vaan, äänesi taivas kuulee. Rukoile vaan, äänesi taivas kuulee. Tervetuloa Jumalan palvelukseen tänne Tukholman suomalaisen Philadelphia-seurakuntaan. Kaikki te, jotka olette koolla täällä Högdalenin kirkossa ja myös te, jotka siellä nettiyhteyden kautta seuraatte tätä. Tässä alussa saimme kuulla Framtidens ljus-lauluryhmän laulua ja he tulevat palvelemaan koko tämän Jumalan palveluksen ajan. Meille tulee saarnaamaan Valde Ahlgren. Hän on Eskilstynan suomalaisen helluntaiseurakunnan johtava pastori. Hänhän on Tukholman poikia ja eskilstynalaiset sai tosi hienon miehen pastoriksi. Ja minä, joka johdan tätä kokousta, olen nimeltäni Kaisa Franzén. Haluaisin tähän alkuun jakaa joitakin ajatuksia kanssanne työtoverini Satu Cottrellin muistolle. Viikko ennen pääsiäistä sain kuulla yllättävän viestin. Työtoverini Satu oli kuollut keuhkokuumeeseen. Satu oli henkilö, jonka elämä on paljon puhutellut minua. Hän oli miehensä kanssa saanut sydämelleen ne ihmiset ja kansat, jotka olivat halveksittuja ja kaikkien unohtamia, ja joilla ei ollut Jumalan sanaa omalla äidinkielellään. Siksi he päättivät katsoa kartalta kaukaisimman paikan Venäjällä, minne pääsi junalla. Ja lähtivät sinne. Heidän tarkoituksenaan oli tavoittaa kansa, jonka nimi on Nentsit. 10 vuoden ajan he matkustivat sinne, kiersivät siellä kylissä ja tiettömien taivalten takana kertomassa evankeliumia Nentseille ja muillekin kansaryhmille. Mutta se, mikä Sadussa minua puhutteli, oli se, että hänellä oli sellainen lihassairaus. Hänen oli hyvin vaikea liikkua ja
oli heikko. Mutta hän ei antanut sen estää sitä, että lähti sinne, minne Jumala hänet kutsui. Silloin kun Satu ei enää jaksanut, niin hänen miehensä Ian kantoi häntä. Nyt Satu on kotona Herran luona ja on varmaan saanut kuulla sanat. Tervetuloa kotiin, sinä hyvä ja luotettava palvelija. Me muistetaan Jeesuksen vertaus Matteuksen evankeliumin luvusta 25, jossa hän kertoo isännästä, joka lähtee ulkomaille ja antaa palvelijoilleen yhdelle 5 talenttia, yhdelle 2 ja yhdelle 1. Ja muistamme, että nämä 5 ja 2 talentin palvelijat kaksinkertaistivat sen summan. Mutta sitten oli tämä 1 talentin palvelija. Hän meni ja kaivoi kuopan maahan, pisti talentin sinne piiloon. Hän ajatteli, että kuinka usein me ollaan näitä 1 talentin uskovia, ainakin minä. Sanotaan, että eihän mä mitään talentteja ole saanut, niin vähän. Ja sen takia sitten on niin kuin syy olla tekemättä mitään. Mutta mä tutkin tätä sanaa talentti netistä, Wikipediasta. Ja siellä kerrottiin, että tämä talentti, niin sen arvo, se on 6000 denaria. Ja yksi denari oli Uuden testamentin aikana työläisen päiväpalkka. Ja jos me nyt sitten ajatellaan tätä nykymaailman rahaa, vaikka lasketaan ihan ruotsalaisen minimipalkan mukaan, niin siitä tulee aika sievoinen summa, 1 000 000. Ainakin 4 000 000 kruunua. Me ollaan kaikki miljonäärejä. Meidän Herra on antanut meille erilaisia lahjoja, joilla me voidaan palvella häntä. Ja voinko minä ja me kaikki voisimme olla niitä, että me laitamme nämä talentit käyttöön ja saisimme kerran kuulla nuo sanat, jotka 5 ja 2 talentin saaneet palvelijat saivat kuulla. Hyvin tehty. Olet hyvä ja luotettava palvelija. Vähässä olet ollut uskollinen. Minä panen sinut paljon haltijaksi. Tule Herrasi ilojuhlaan. Rukoillaan tämän kokouksen puolesta. Herra, me pyydämme sinun siunaustasi tälle kokoukselle. Puhu meille sanasi ja laulujen kautta. Me ei ole kokoonnut tänne suorittamaan mitään ohjelmanumeroita, vaan kuulemaan, mitä sinä, Herra, haluat seurakunnalle puhua. Auta meitä olemaan niitä hyviä ja uskollisia palvelijoita. Amen. Meidän seurakunnassa alkaa nyt 20. päivä lasten semmoinen 3-päiväinen leiri. Ja mä pyydänkin, että Sirpa Hasselström, Elvi Vilenius, Leena Bäri, Seija Schwartz, Kati Vattad ja Helena Hakkarainen, nämä uskolliset sisaret, jotka pistävät talenttinsa käyttöön tämän leirin hyväksi, tulevat tänne eteen. Ja Jaakko Ruonalan johdolla, jos vanhemmista veljet tuutte ja siunaatte heitä. Ja Kati haluaa kertoa vähän rukousaiheita. On kiva, kun olette kaikki täällä paikalla. Ja vielä pyydetään, että jokainen voi muistaa ja laittaa talentin käyttöön vähän näitä lasten leiriä. Ja että meitä suosisi säät ja olisi varjelusta näillä matkoilla. Ja kun joka päivä tullaan ja mennään tuonne leiripaikalle. Ja että me opettajatkin saataisiin voitaisiin niin ymmärrettävästi kertoa se sana, että nämä lapsetkin saisivat sen tosiaan sydämeensä ja saisivat kasvaa uskontoa ja tehdä uskon ratkaisua kuka miten milloinkin. Kiitos kaikille. Kiitos Jeesus, että me saamme siunata näitä sisaria tähän tärkeään
ja erittäin tärkeään tehtävään. Kiitos Jeesus, että siunat tämän, nämä päivät, mitkä tämä leiri kestää. Siunat myöskin varjelet vahingoilta ja kaikilta onnettomuuksilta. Ja ennen kaikkea me pyydämme sinun pyhän henkesi johdatusta näihin opetuksiin ja kaikkeen. Ja myöskin, että lasten sydämet pystyy vastaanottamaan sen hyvän sanoman, jonka sinä tahdot heille antaa. Aamen. Nyt pyytäisin, että Framtidens ljus tulee laulamaan meille yhden laulun.
vähän infoa tulevista tapahtumista. Täällä on torstaina päivärukouskokous kello 12. Ja muistakaa nyt, hyvät ihmiset, tätä lastenleiriä rukouksin. Ne on tärkeitä henkilöitä, nämä pienet. Ja sitten ensi sunnuntaina 19. kesäkuuta kello 16. Täällä on Jumalan palvelus. Ja puhujana on tämän Högdalenin ruotsalaisen seurakunnan pastori Kai Berger. Sen kokouksen johtaa Aleksi Lindström ja musiikista vastaa Juha Kiiskinen. Ja nyt kun Framtidens ljus tulee laulamaan kaksi laulua, niin niiden aikana me annetaan mahdollisuus sitten asioida näillä meidän talenteilla. Me keräämme nimittäin vapaaehtoisen uhrilahjan tämän seurakunnan työhön. Ja sitten näiden laulujen jälkeen pastori Valde Algren tulee sitten julistamaan meille Herran sanaa ja johtaa tilaisuuden loppurukoukseen. Ja sen jälkeen vielä saamme kuulla yhden laulun tältä hienolta lauluryhmältä ennen kuin siirrymme asiakokoukseen, joka on tarkoitettu meidän seurakunnan jäsenille. Nyt talentit liikkeelle. Muistan, kun nuorena miehenä tulin uskoon tuolla Södertäljessä, ja olen vieläkin nuori, se sitä. Mutta siinä rukouskokousillassa annoin elämäni Jeesukselle, ja siinä silmänräpäyksessä muuttui oma elämä. En ollut kova kaveri ennestään, mutta omia touhusin. Mutta se oli niin konkreettinen suku. Vanha elämä vaihtui siihen uuteen elämään. Herra armahti ja nosti ylös. Seuraava laulu onkin nimeltään Armahdettu. Sä paikan teit, sä sydämeni mun, jota kukaan muu ei täyttää voi. Synti mua esti, sua etsinyt en voinut olla rehellinen, kunnes taipui tahtoni totuutesi sun. Polvillani sulle antauduin. Mä ennen tiennyt en, kuinka hyvä on sen, joka oma on Jeesuksen. Sen tiedän, suunnan elämälle sain uuden, toivon ja tulevaisuuden. Paljon Jeesus sinulta sain. Sen tiedän, suunnan elämälle sain uuden, toivon ja tulevaisuuden. Paljon Jeesus sinulta sain. Rakkautensa sydämessäin tiedän sen, on rakkaus, joka koskaan poistu ei. Ennen mua synti kohti tuhoa vei, mut tänään kuljen vapauteen. Sen tiedän, suunnan elämälle sain uuden, toivon ja tulevaisuuden. Paljon Jeesus sinulta sai. Sen tiedän, suunnan elämälle sain uuden, toivon ja tulevaisuuden. Paljon Jeesus sinulta sai. Sen tiedän, suunnan elämälle sain uuden,
toivon ja tulevaisuuden. Paljon Jeesus sinulta sai. Sen tiedän, suunnan elämälle sain uuden. Toivon ja tulevaisuuden. Paljon Jeesus sinulta sai.
Jumala armo ja rauhaa meille kaikille. Eikö ollut voimakkaita lauluja? Kyllä johdettekin kohdalla, kun katsoin, niin vähän värähteli. Ei kovasti, mutta vähän värähteli. Ja mutta joskus me voidaan värähtää sinne sisäänpäin, mutta tärkeintä on se, että se sanoma saa meitä koskettaa. Minä katsoin muuten äsken istuessa tuo ristiä tuossa äsken, ja mehän nähdään etukäteen tuo risti, joka on tuossa eessä, mutta minua alkoi puhuttelemaan nuo ristin varjot tuolla takana. Tiedättekö, mitä meidän elämässä on varjoja, vaikka edessä onkin risti kirkkaana? Oletteko koskaan huomannut? Minä olen huomannut, että niitä ristissä, risti kyllä seisoo uskollisesti ja vakaasti pohjalla, mutta ristin takana on varjoja ja meidän elämässämme on niitä varjoja. Mutta sen takia Jeesus on tullut, että vaikka nuo varjot vähän hidastaa sitä meidän elämäämme ja sitä meidän kulkuamme, niin se kertoo kuitenkin siitä, että hän on tehnyt jotakin meidän puolestamme. Tässä varjokokemuksessa varmaan me koetaan sitä, että ne omat voimat ja touhuulut on loppuja. Ja voidaan kokea sitä, että me ei voida tuoda tähän elämään yhtään mitään. Mä uskon, että suurin kipuilu on se, mitä sana julistaja voi kokea elämässä, on se, että voisi puhua oikeita asioita oikeaan aikaan. Ja minäkin olen miettinyt viikon, kun olen tiennyt, että tässä on puhumassa, että mitä voisin puhua. Ja sanoinkin Seijalle, että puhun jostakin toisesta aiheesta. Ja sitten taas palasin ja palasin samaan aiheeseen. Ja sitten Kaisa aloitti noista lahjoista ja talenteista ja jotakin tällaista. Ja mä koin, että no, Jumala, mä voin sittenkin olla vähän niin kuin oikealla jäljellä. Että se, mitä sä oot puhunut mulle, niin mä uskallan nyt puhua sitä. Sitten mä koin, että mä oon vähän niin kuin johdatuksessa. Maailma tarvitsee nyt koskaan kuulla hyvää sanomaa rakastavasta ja anteeksi antavasta Jumalasta, jolla on hyvät ajatukset meitä itse kutakin kohtaa. Tämän pimeän ja turvattoman maailman ajan keskellä meillä on annettu ja uskottu sanoma rakastavasta Jumalasta vielä yhä edelleenkin. Me voidaan joskus olla hengellisesti ja uskovaisena tottuneita siihen tähän sanomaan, mikä meillä on, mutta tiedättekö, se on vielä tänäkin päivänä aktiivinen. Se saa vielä tänäkin päivänä muutosta aikaa ja vieläkin on niitä ihmisiä, joiden tarvii kuulla tämä sanoma. Viime aikoina mua on inspiroinut viime aikoina Raamatussa yksi mies Raamatusta, jonka elämää on vähän lukenut ja katsonut viime viikkoja aikana. Tämä mies mun mielestä on ymmärtänyt jotakin suurta. Laitetaan muuten silmälasit päälle. Jotakin suurta omassa elämässä ja myöskin Jumalan palveluksessaan. Tämä mies ei ollut suuri elkeinen eikä johtajatyyppi. Eikä niin sanottu ehkä verbaalisesti lahjakas, mutta tällä miehellä oli jumalallinen sydän, jota Jumala oli saanut koskettaa. Ja tämä mies eli tämän oman Jumala-suhteen ja tämän oman sydämen kautta, mitä Jumala oli saanut hänessään muuttaa. Ja mä uskon, että tämän miehen elämästä me voimme tänä päivähetkenä oppia jotakin. Luetaan täältä apostolien teoista 4, 32 ja 37. Ja uskovaisten suuressa joukossa oli yksi sydän ja yksi sielu, eikä kenkään heistä sanonut omaksensa sitä, mitä hänellä oli, vaan kaikki oli heillä yhteistä, ja apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousumuksesta, ja suuri armo oli heillä kaikilla. Ei myöskään ollut heidän sijassaan ketään puutteenalaista, sillä kaikki, jolla oli maatiloja tai taloja, myivät ne, ja toivat myytien hinnan, ja panivat apostolien jalkojen juureen, ja jokaiselle jaettiin sen mukaan, kuin he tarvitsi. Niinpä Joosef, jota apostolit kutsuvat Barnabaksi, se on käännettynä kehoittaja leeviläinen, syntyisin Kyprosta, myi omistansa pellon, ja toi rahat ja pani ne apostolien jalkojen juureen. Niin kuin sanottiin, Barnabas-niminen mies oli yksi näistä, joka myi peltonsa ja toi rahansa apostolien jalkojen juureen. Barnabas oli lohdutuksen ja kehoituksen ja rohkaisun poika. Sitähän tuo nimi tarkoitti. Ja mä ajattelin, että me katsotaan tästä miehestä vähän jotakin hänen elämäänsä ja hänen palvelustehtävää. Tämä Barnabas oli antelias ja hyvä mies ja saa kiitosta siitä, että hänen elämänsä myötä todisti ja julisti Jumalan hyvistä töistä. Ajattelin näin, että hänen elämänsä ei ollut vain pelkkiä sanoja, vaan hänen elämässänsä oli jotakin tekoja, jotka Jumala oli saanut Kristuksen kautta, rakkauden kautta hänessä vaikuttaa, jotka sitten kanavoituvat sitten.
Jumala saa meidän varallisuutemme ja myöskin meidän lompakomme haltuunsa. En usko, että tuo antaminen, kun sanotaan, että hän toi varansa, myi omistamansa pellon ja toi ne apostolien jalkojen juureen, niin en usko, niin kuin vaikka teksti tässä hetkessä aika helposti ohittaa ja lyhyesti ohottaa sen, mutta se antamisesta ja siitä toteuttamisesta antaa ne rahat, niin siinä oli varmaan kovin pitkä aika. Ei tiedetä, minkälainen kriisi se oli siellä perheessä, oliko emäntä samaa mieltä, että lahjoitetaan ja se, ehkä se turvallisuus ja se rahavarat ja se perintö, niin tuodaan se Jumalan seurakuntaa eteen niin, että kaikki hyötyy siitä. En tiedä, mutta uskon, että hänkin oli samalla lailla kuin ihminen, niin kuin sinä ja minäkin, että hän joutui käymään tätä painia omassa elämässänsä. Se ei ollut helppo ratkaisu hänelle. Se vaati häneltä heittäytymistä uskon varaan siihen, että Jumala piti hänestä huolen. On ajatellut sitä, että löytyykö meiltä tuota alttiutta muiden ihmisten ja Jumalan valtakunnan hyväksi, joka Barnaballa oli. Voimmeko jakaa omastamme ja voidaanko meistä sanoa, että seurakuntalaisilla oli yksi sydän ja yksi sielu. Raamattu sanoo, että se ei ole mahdoton päämäärä. Jos Jumala saa tehdä henkensä kautta meissä työtä, se on ainut mahdollisuus, että me kyetään olemaan yhdessä, tekemään asioita yhdessä. Jumalan henki saa vaikuttaa meissä. Kun Jumalan henki saa vaikuttaa meissä, niin silloin me pysytään itsellemme kuolleeksi ja jotakin jumalallista nousee meidän elämässämme esille, joka ei tule meistä itsestänsä. Mutta se tulee, kun me olemme yhteydessä häneen, niin silloin tuo virtaa meihin tuo yhteyden kautta ja se muuttuu meidän kanssa elämäksi. Apostolien teossa täällä 9. luvussa sanotaan tällä tavalla jakeissa 26 ja 27. Ja kun hän, Saul oli tullut Jerusalemiin, yritti hän liittyä opetuslapsiin, mutta he kaikki pelkäsivät häntä, koska eivät uskoneet, että hän oli opetuslapsi. Mutta Barnabas otti hänet turviinsa ja vei hänet apostolien tykö ja kertoi heille, kuinka Saulus oli tiellä kohdannut Herran. Ja Herra oli puhunut hänelle. Ja hän oli Damaskossa rohkeasti julistanut Jeesuksen nimeen. Saul oli kokenut tämän kääntymyksen 300 kilometrin päässä Damaskoksessa 3 vuotta aikaisemmin. Hänen kääntymyksensä, kun me tietää, ei ollut helppo uskoa. Tämä entinen seurakunnan vaino, joka panetti ihmisiä vankilaan ja oli mukana siellä, kun Stefanusta kivitettiin, nyt alkaa kertoa tästä uudesta ihmeellistä tieltä, kun hän oli kohdannut siellä Jeesuksen Kristuksen, joka oli puhunut hänelle. Hän oli kokenut uudesti syntymiseen ja Jumalan valtakunta oli tullut hänenkin sydämeen, tuon entisen vainojan fariseuksen sydämeen ja hänen elämänsä oli alkanut muuttumaan. Nyt hänestä alkaa kuulumaan uutisia. Tämä mies julistaa Jumalan tekoja, Jeesuksen Kristuksen suuria tekoja. Tämä mies on muuttunut mies. Voidaan ajatella tällä tavalla, että ehkä heille syntyy tämmöinen ajatus opetuslapsille, että tässä on jonkunlainen ansa nyt fariseukset virittänyt heille, että he saisivat heidät jollakin tavalla kiinni ja saisivat jollakin tavalla vangituksi. Ja oli riski lähestyä tuota miestä, entistä seurakunnan vainoajaa, josta nyt kuului huhuja, että hän on muuttunut mies. Mutta minua on siunannut tuo Barnabaksen ajatus ja myöskin toiminta. Barnabas otti tuon riskin. Hän oli ennakkoluuloton ja rohkea mies. Mitä häneltä vaadittiin? Barnabas uskalsi ottaa riskejä ihmisten suhteen. Hän oli rohkea mies. Hän näki itseänsä kauemmaksi. Ja hän oli uskonut sen, että Saulikin voi muuttua. Uskon, että pyhä henki oli puhunut hänelle ja kenties muillekin, mutta hän oli kuulijainen ja otti nuo rohkeat askeleet ja lähti Saulin luokse. Hän toimi sillan rakentajana ja sijoitti omaa elämäänsä tuohon entisen seurakunnan vainoajaan. Minulle tämä alkoi puhumaan siitä, että Barnabas oli kypsä ja hengellinen mies. Hän ei välittänyt siitä, mitä suuret apostolit puhuivat hänestä ja hekin pelkäsivät tätä, mutta hän uskalsi ottaa riskin. Hän ei ollut muiden ihmisten ajatusten vietävässä, hän omasi jotakin enemmän. Hän oli kypsä aikuinen mies.
jota ei häirinnyt se, mitä valtapiiri ja eliitti ajatteli. Hän oli kohdannut Jumalan, hän kokisi rohkeuden siinä hengessä, että hän haluaa lähteä satsaamaan tähän miehensä. Barnabas lähtee etsimään tuota miestä ja alkaa sijoittamaan omaa elämäänsä ja vaivaa ja ystävyyttä tuohon miehensä. Hän ei laskenut sitä, mitä hän saa. Hänen tarkoitusperänsä oli hengellinen ja se oli vahvistaa ja kulkea Paavalin kanssa. Hän uskoi ensimmäisenä Paavaliin ja tutustutti hänet apostoleihin. Uskon, että Paavalin olisi vaikea ollut toteuttaa tehtävää ilman, että Barnabas olisi tuonut hänet apostolien eteen ja esitellyt hänet ja ottanut sen riskin. Mutta hän teki näin. Ja sillä oli kaikilla jumalallinen tarkoitus ja merkitys tässä ihan kokonaan tässä kristikunnan kansan elämässämme, että tämmöinen mies pelastuu ja tämmöinen mies on löytänyt Kristuksen Jeesuksen. Sillä on vahva teologinen tausta, se on entinen fariseus, jonka Jumala uudesti synnyttää elävää uskoon ja käyttää sitä entistä elämää. Sitä, että hän on oppinut lukemaan kirjoituksia ja kaiken sen teologian, nyt käännetäänkin siihen sitten. Tästä miehestä tulee meidän aikamme suuri Paavali, josta riittää vielä siunasta sinun ja minunkin elämään vielä tänäkin päivänä. Joskus on helppo lähteä sellaisen miehen tai naisen mukaan, jolla on jo valmiiksi mainetta, joka valmiiksi on jo suuri ihmisten silmissä. Mutta se, että alkaa sijoittamaan omaa elämänsä sellaiseen ihmiseen, joka ei ole ihmisten silmissä minkään armoinen. Uskaltaa mennä tällaisen ihmisen lähelle, ottaa tämmöistä ihmistä myöskin yhteyteensä ja sijoittaa omaa elämänsä tällaiseen ihmiseen. Se, että voi nähdä tässä ihmisessä jonkun hiomattoman timantin, että Jumala on kutsunut tämän ihmisen. Tätä meidän aikamme kaipaa. Voidaanko meistä sanoa, että olemme niin kuin Barnabas, että olemme kehottajia, rohkaisijoita. Barnabas oli sillan rakentaja ja yhdisti ihmisiä ja koki tehtäväkseen olla rinnalla kulkija. Ja niin kuin sanottuna, tämän kaltaisia ihmisiä tämä aika kaipaa. Millaisia sillan rakentajia sinä ja minä olemme omassa henkilökohtaisessa elämässämme? Mieleen tekee kysyä, että ollaanko me sillan hajottajia. Joskus varmaan ollaan oltu sitäkin, mutta jätetään se nyt tähän sivuun. Mutta kuitenkin me ollaan elämältä, meidän tulisi olla sillan rakentajia, että me tullaan jostakin ja tuodaan joitakin ihmisiä yhteyteen, ehkä Kristuksen yhteyteen. Aina on seurakunnalla ja kirkolla ollut iso merkitys ihmisten elämässä. Te muistatte sen, vanhempi väki muistaa aina sen. Jos ennen aikaa ihmiset ei kulkunut kirkkoon, niin sitä ihmistä pidettiin jumalattomana. Ja se ei kuulunut silloin mihinkään säätyyn, mutta kirkolla on aina ollut paikka. Seurakunnalla on ollut aina paikka kristikunnan elämässä ja myöskin kansanelämässä. Se on yhdistänyt eri taustoista tulevia ihmisiä. Ja luin tuossa jossakin siitä, että Suomen historiassa, kun ihmiset tuli ennen aikaa kirkkoon, niin tiedättekö mitä? Sinne kirkon ulkopuolelle jätettiin aseet. Niitä ei saanut tuoda kirkkoon sisälle. Kirkon piti olla neutraali paikka. Ja silloin kun kirkko säilytti tämän neutraalisuuden ja tämän, että sitä ei voi liittää mihinkään ympärillä olevaan maailmaan huonossa mielessä, niin silloin oli arvovalta julistaa Jumalan sanaa. Ja mä uskon, että Jumala haluaa tätä myöskin meidän aikakauden ihmisiltä. Nyt jos koskaan meillä on sanoma vietävänä. Nyt jos koskaan meidän tulee olla uskottavia. Ja meidän täytyy valvoa omaa elämäämme, että me emme päästä mitään sellaisia asioita sydämeemme, emmekä elämäämme, emmekä myöskään seurakuntaan, siis sinä ja minä olemme seurakunta omaan elämäämme, joka vesittää seurakunnan ja kirkon arvovaltaa. Nyt jos koskaan, meidän täytyy olla skarppia näillä alueilla. Erittäin tarkkoja, jos me haluamme voittaa ihmisiä. Seurakunnan kynnys on joskus voi olla korkea, ja en tiedä tänään mitä kautta sinä tänään tulit tänne, mutta tuolla näyttää olemaan 3 vai 4 askelta ennen kuin pääsit sisälle. Mutta joskus nuo rappuset voi tuntua kovin raskalta ja olla jollekin iso kynnys henkisesti tulla seurakuntaan. Silloin Barnabas sielu herää, kun se näkee tämmöisiä ihmisiä. Ja näissä tilanteissa me tarvitaan niitä Barnabaita, joka lähtee ja näkee tämmöisen tilanteen. Mä ajattelin näin, että Barnabas omasti noita lahjoja, mitä puhuit. Hänellä oli niin sanottua tunneälyä, tilannetajua.
Hän osasi lukea tilanteita. Hän osasi lukea aikaa ja ajan ihmistä. Ja hän siihen lähtee nyt hyökkäämään tai tekee sitä muutosta, kun hän näkee tarpeen. Samoin meillekin tulisi olla tervettä tunneälyä ja semmoista tilannetajua, että me voitaisiin nähdä, että semmoinen ihminen, joka kokee, että on heikolla ja ei ehkä uskalla tulla vielä meidän keskuuteemme tai ehkä olla, niin me voitaisiin lähestyä tällaista ihmistä ja toimia sillä rakentajana myöskin lähimmäisenä tällä. Joskus voi kokea sitä, että vaikka ollaan suurenkin joukon keskellä, niin voi tuntua sitä, että me emme kuulu tähän joukkoon. Ja monta kertaa voi olla niinkin, että meistä uskovista voi olla väärä kuva uskomattomilla ihmisillä. Ja voi olla näinkin jopa, että me ollaan ihan itse annettu se. Me ollaan ehkä annettu sellainen kuva, että me ollaan supersankareita, meihin ei satu, meihin ei koske. Ja meillä on vastaukset joka tilanteeseen ja kysymykseen. Mutta väittäisin näin, että jos me lopetetaan se, että me ollaan hengellisiä akrobaatteja, ja meillä on vastaukset kaikkiin asioihin. Ja meistä tulee jälleen ihmisiä, ihmisten sekaan. Niin mä uskon, että tuo elämä meissä ei voi olla kätkössä. Ja vetää mangeetin lailla ihmisiä puoleensa. Ja silloin me nähdään, että tämä ihmisen sanat ja tämän ihmisen elämä on yhtä kuin se, mitä se puhuu. Ja silloin myöskin tajutaan se, että seurakunta koostuu vajavaisista ihmisistä, armahdetuista syntisistä, sinusta ja minusta. Ja kun me ymmärretään tämä, niin silloin tähän porukkaan on helppo tulla ja tässä on myöskin helppo pysyä. Jos me halutaan tavoittaa uusia ihmisiä, meidän on mentävä epämukavuusalueella. Mä uskoisin näin, että meidän on turha odottaa sitä, että uskosta osattomat, tai siis ne ihmiset, jotka ei vielä tunne Jeesusta Kristusta, tulevat omalle epämukavuusalueelle, vaan meidän on mentävä sinne, minne, missä he ovat. Ja aloittaa se siitä ihan omasta sosiaalisesta verkostosta. Joku sanoi joskus näin, joku lähetyssaarnaaja minulle, kun oli nuori poika, että helppoa rakastaa kauas, mutta vaikea lähelle. Ja kyllä se näin on. Kyllä se on vaikea rakastaa välillä lähelle. Barnabas oli tämän alkuseurakunnan luottomies ja Barnabas iloitsi toisten kokemasta siunauksesta. Hän halusi olla rakentamassa, tukemassa ja nostamassa ja siunaamassa sitä työtä, mitä muut teki. Niin kuin sanoin tuossa alussa, niin Barnabas osasi nähdä tarpeen ja osasi etsiä siihen sopivan ratkaisun. Haluan sanoa sen näin, että hän osasi tunnustaa ihmisten kutsumuksen. Hän osasi löytää ja asettaa ihmisiä oikealle paikalle niihin palvelustehtäviin ja niihin asioihin, mitä Jumala oli hänet tarkoittanut, tai mihin Jumala oli tarkoittanut erilaisia ihmisiä. Ja se on suuri lahja ja myöskin samalla suuri puute keskuudessamme tänä päivänä. Meidän tulisi nähdä itseämme kauemmaksi ja myöskin leveämmälle. Me näemme niitä Daavideita, niitä Ruuttia, joita Jumala on uskonut, joilla Jumala on kutsunut, jotka vielä ei itse, ehkä itsekään tiedä, että Jumala on kutsunut sen. Mutta Jumala on antanut sinulle näkökyvyn ja Jumala haluaa antaa sulle sitä näkökykyä, että sä voit olla rohkaisemassa uusia ihmisiä Jumalan valtakunnan työhön, luottamaan heihin, antamaan aikaasi heille, kulkemaan heidän rinnallansa ja varustaa heitä. Barnaban vahvuus oli hänen saamansa nimen mukainen. Hän oli kehoittaja ja rohkaisija. Ja niin kuin olen sanonut, että hänellä oli varmastikin hyvä tunneäly. Hänen intohimonsa oli saada itsensä loistamaan, ei, vaan toiset loistamaan. Eikö mahtava mielenlaatu? Hänestä annetaan hyvä todistus. Siellä sanotaan näin, että hän on hyvä mies ja täynnä pyhää henkeä ja uskoa. Hyvä mies, sitähän me kuullaan monta kertaa. Sanotaan, siellä se on hyvä mies. Mutta tiedätkö mitä, tämä hyvä mies-sana löytyy Raamatusta, siellä uudesta testamentista, joka on sanottu 2000 vuotta sitten. No, mikä se oli se, miksi hän oli hyvä mies? Hän oli täynnä pyhää henkeä ja uskoa ja laupeutta. Se teki hänestä hyvän miehen. Ei vaan se, mitä hän, että hän oli vaan näin muuten ihan mukava mies. Hänen työnsä kantoi hedelmää seurakunnan keskellä ja tuo seurakunta eli niin sanottua herätyksen aikaa. Mutta mitä sitten tapahtuu? Hän jättää seurakunnan ja lähtee kaiken keskeltä etsimään Saulusta reilun 300 kilometrin päähän Tarsoon.
En tiedä, miten hän matkansa sinne taittoi, kamelilla vai jalkaisin, ja kuinka pitkä matkan hän joutui kulkemaan ja kävelemään, mutta tiedän kuitenkin sen, että hän joutui näkemään vaivaa ja jättämään oman mukavuusalueensa yhden mielen tähden, eikä edes tiennyt, mitä hänellä oli vastassa, kun Jumala oli hänelle puhunut. Minulle tämä kertoi siitä, että Barnabas oli kuulijainen pyhälle hengelle ja johdatukselle. Milloin sinä, milloin minä olemme kuulleet pyhän hengen johdatusta? Onko siitä ehkä päiviä, onko siitä ehkä jo vuosia? Jos kysyisin sinulta jonkun tapahtunut, niin voisitko sanoa, että minä muistan varmasti, että tässä oli Jumalan johdattama asia. Koin, että Jumala vei minua tänne, käytti minua jonkun ihmisen kohdalla ja mä sain kokea sitä, että mä oon Jumalan johdatuksessa. Millainen asenteesi on sinun ja minun asenteeni Jumalan palvelemisessa? Voinko iloita toisen onnistumisesta ja työn menestyksestä? Olenko rakentamassa ja rohkaisemassa? Mä muistan nuorena uskovana, kun koin voimakkaan hengellisen heräämisen, ja, niin sytyin oikein innokkaasti näille taivasasioille. Ja tuli semmoinen olo, että haluan pelastaa koko maailman. Ja jossakin vaiheessa sitten tajusin tässä innossani, että mä kulin monien ihmisten ohitse, enkä pysähtynyt näiden ihmisten kohdalla. Mä olin niin täynnä sitä omaa intoa ja nuoruuden intoa, että mä en pysähtynyt näiden ihmisten kohdalla. Ja niitä ihmisiä, jotka olivat siinä mun lähellä, niin mä en huomioinut. Sitten mun elämässä tapahtui loppuun palaminen ja sen kaiken keskellä sitten ihmisen arvo alkoi kirkastumaan mulle. Ja se, että ihminen on todella tärkeä ja tärkeintä ei ole vauhti, eikä ole tarkoitettu, tärkeintä on ne saavutetut luvut ja se, että päästään itse loistamaan tai toimimaan, vaan tärkeintä on, että me pysähdytään ihmisten kohdalla ja ollaan ihmisiä heille tavattavissa. Jumala opetti mulle tärkeän läksi, että tulee pysähtyä yhden ihmisen kohdalla ihan aidosti. Ja sanoisin vielä näin, että ilman suoranaista kääntymyksen pakkoa tai kääntymyksen pakkomieltä, pyhä henki kirkastaa niille ihmisille, joiden kanssa me keskustellaan, ollaan tekemässä Kristusta. Meidän tehtävämme välittää ja kertoa Jumalan rakkaudesta, eikä ottaa pyhän hengen tehtävää. Jos me luotetaan siihen, että tämä sanoma toimii ja tämä on voimallinen, niin me luotetaan silloin tämä vastuu, että Jumalan pyhä henki hoitaa. Barnabas oli rohkaisi, eikä hän turhaan saanut tätä nimeä. Hän osasi rohkaista Paaveliakin, kun tämä joutui pysyttelemään seurakunnan ulkopuolella. Vielä silloin, kun opetuslapset pelkäsivät häntä. Sanotaan apostolien teossa näin, 9.27. Silloin Barnabas tuli hänen avukseen ja vei hänet apostolien luoksi. Barnabas raivasi tietä Paavalille ja hänen tulevalle tehtävälle. Tässä vaiheessa oli vielä sillä tavalla, että Barnabas kulki Paavalin edellä. Ja hän oli tien aukaisija. Ja kun me katsotaan kertomusta pitemmälle, me huomataan, että roolit vaihtuunkin. Päärooliin nousee Paavali ja sivurooliin tulee Barnabas. Kuinka moni meistä pystyy siihen? Paavalin saama kutsu valtuutti hänet, eikä se haittanut Barnabasta, että Paavali otti pääroolin. Barnabas toimi sivuroolissa omasta vapaasta tahdosta. Voidaan miettiä, olisiko Paavalista tullut Paavali ilman Barnabasta. Uskon, että siihen tarvittiin Barnabas sielu rohkaisemaan ja rinnalla kulkemaan. Samoin meidänkin aikamme kaipaa tätä asennetta ja mieltä. Vaikka emme olisi, tai sinä tai minä, emme olisi pääroolissa, pystymmekö me silti toimimaan toinen toistemme hyväksi? Pystymmekö me toimimaan seurakunnan hyväksi, jos me ei olla parrasvaloissa? Pystymmekö me toimimaan ihan hiljaisena, pienenä tekijänä ja tekemään sitä omaa työtä salassa, jonka Jumala näkee ja maksaa aikanaan meille palkkaa? Tämän kaltaisia ihmisiä Jumala kutsuu uudelleen. Tämän kaltaisia Jumala haluaa jälleen herättää seurakunnan keskellä, jotka tekee työtänsä salassa ja uskollisesti. Ja tiedän, että tänäkin päivänä tämänkin seurakunnan keskellä on niitä ihmisiä, mutta haluaa vieläkin enemmän vaikuttaa sitä, että alkaisit lahjasi käyttämään. Mua on siunannut se mielenlaatu, joka Barnaballa oli. Hän pystyi tyytymään siihen kutsuun, jonka oli saanut pyhän hengen vaikutuksesta,
eikä hän alkanut laittamaan mitään kapuloita rattaisiin Paavalin palvelustyölle, vaan kannusti ja oli itsekin siinä mukana. Hän oli niin sinut oman kutsumuksensa ja palvelustyönsä kanssa, että hän tyytyi siihen. Tämä kertoo taas siitä, että ei puhuta sellaisesta miehestä, joka olisi ollut epävakaa tiellänsä. Huono itsetuntoinen mies. Hän oli sinut sen kanssa, kun Jumala oli kutsunut hänet. Hän tyytyi siihen tehtävään, mihin Paavali, tai mihin Jumala oli hänet kutsunut. Ja häntä ei enää haittanut sen jälkeen, nouseeko joku toinen korkeammalle ja kirkkaammalle tähti loistamaan. Vähän katsoi, että minun tekoni on se, että mä teen lähettäni ja tahdon. Hän pystyi iloitsemaan siitä, kun muut nousi. Muut nousi palvelustehtävään. Eikö ole hieno luonne? Jumala haluaa vaikuttaa tätä meistä. Me pystytään iloitsemaan toinen toistemme menestyksestä. Paavali kertaa, ei perimätieto vielä kertoo tällä tavalla, että Paavali oli johtajatyyppi, eikä aina ollut kovin helppo työkaveri Barnabaalle. Paavali ei tainnut olla omalta persoonalta ihan niitä vaatimattomia. Uskoon tulemisen jälkeen hän vaikutti aiheuttaneen kolhuja ja kohuja siellä, missä liikkuikaan. Merkille pantava oli se, että vasta kun muut apostolit lähettivät keskenkasvuisen ja väittelyhaluisen Saulin, Paavalin toinen nimi, joka tarkoittaa suurta, Jerusalemiin, kotikaupunkinsa Tarsooseen, niin Raamattu sanoo tällä tavalla, että koko Kristuksen kirkolla oli rauha. Halleluja! Vasta kun hänet lähetettiin sinne takaisin, hän oli niin valtava mies, hän oli niin iso elkeinen mies ja johtajatyyppi, tokkopa mä olisin koskaan laitettu häntä mihinkään palvelustehtävään. Me oltaisiin vaan nähty, että hän paukuttelee henksilijän suuri iso mies ja menee enemmän kutsu edellä kuin taas sitten, niin kuin lahja edellä, entä sitten kutsu edellä. Mutta kuitenkin Jumala oli hänet valinnut. Kaikista luonteen heikkouksista huolimatta ja siitä, että hän halusi olla iso ja suuri. Paavali oli entinen fariseus, niin kuin sanottu, ja hän oli oppinut väittelemään kiivasti ja tahdikkaasti. Paavali oli koleerinen ja voimakas tahtoinen luonteeltaan. Barnabas oli taas toinen, niin kuin toi Palmuritin Harri tuossa. Hyvä sydäminen ja mukautuvainen ja lempeä. Eli kaksi toisistaan ihan erilaista persoonaa Jumala yhdisti. Jotakin tehtävää varten. Sitä tehtävää varten, että sen aikainen seurakunta ja kirkko kasvoi ja sillä oli opetusta myöskin meidän elämällemme. Barnabas osasi mukautua vallitsevaan tilanteeseen. Ja tämä on minusta erittäin hienoa. Tiedättekö, jos joku kasvaa meistä ohitse, niin ollaan rauhassa ajatella, että hän rakentaa Jumalan valtakuntaa. Ei laiteta kapuloita raktaisiin, vaan ollaan siunaamassa. Sinullakin ja minullakin on ihan oma paikka. Mä oon miettinyt sitä, että voisinko minä voinut olla tuossa hetkessä sivuroolissa, mitä Barnabas antoi siellä tuolle Paavalille. Oon miettinyt, jos vastaan ihan rehellisesti, niin en varmaan olisi voinut. Että Jumalan olisi täynyt tehdä iso työ minussa, että olisin voinut mennä. Mutta mä tiedän sen, että se on täysin mahdoton päämäärä. Jumala ei pyydä meiltä mitään sellaista, mihin me emme kykene. Barnaballa oli kyky innostaa ja tukea silloin, kun kaikki ei mennyt parhaimmalla tavalla. Onko sinulla kokemusta elämästäsi, jos olet epäonnistunut ja joku ihminen tulee sinun luoksesi ja vain osoittaa sinua kohtaan hyväksyntää, ymmärtämistä ja empatiaa? Siinä hetkessä, kun tuntuu, että et voi nostaa päätäsi ylös ja olet kaiken keskellä epäonnistunut. Ja sitten joku tämmöinen ihminen tulee ja on vaan sua varten ja armahtaa sua, kuuntelee sua, ei syyllistä sua, vaan sä tajut itsekin, että tämä ihminen haluaa kuunnella mua. Ja sitten kun sä pääset kokemaan sen, että tämä ihminen ei lähde karkuun tästä tilanteesta, tämä ymmärtää mua, tämän ihmisen rakkaus mua kohtaan ei muutu, eikä tämän ihmisen ajatus muutu mua kohtaan, vaan tämä ihminen on mua tässä varten, niin tiedättekö, se on tämmöinen maanpäällinen armahdus, mitä me voimme toinen toisille antaa. Mikä tunne se on, kun saada kokea sen, että epäonnistuneena ja vaikeassa elämäntilanteessa joku ihminen tulee siihen vierelle ja välittää musta ja osoittaa mua kohtaan rakkautta. Se on hieno saada kokea. Joskus on omassa elämässäni saanut kokea sitä ja täytyy sanoa, että sillä on ollut lähtemättömät jäljitettynyt elämään.
Mä uskon, että Jumala haluaa rohkaista meitä, että sinä ja minä voisimme olla näitä oven avaajia ja alkaisimme sijoittamaan omaa elämäämme toinen toistemme parhaaksi. Voisimme ottaa rinnalle kasvamaan ja kulkemaan sellaisia ihmisiä, jotka vielä ehkä on tällä hetkellä piilossa ja ehkä tuon ristin varjossa vielä, jotka ei uskaltanut tulla esiin. Se vaatii meiltä työtä ja kovaakin työtä, mutta jos me eletään rehellisesti ja aidosti, niin mä uskon, että Jumala tulee antamaan meille voiman. Me ollaan nyt koettu paljon erilaisia asioita. Me ollaan eletty 90-lukua ja vuosi 2000. Me ollaan kokeiltu erilaisia konsteja, joskus jopa tässä hengellisessä elämässä ja tässä hengellisessä toiminnassakin. Uskoisin, että kaikki konstit on koitettu, mutta mä haluaisin olla kutsumassa ja tuoda paluuta ihan tavalliseen, yksinkertaiseen, mutta pettämättömään evankeliumiin, julistamiseen ja myöskin siihen, että me voisimme olla ihmisiä toinen toisillemme. Palata siihen entiseen, en sen takia vaan, että joku mennyt vanha asia on hyvää, mutta se on hyväksi koettu. Silloin on hyvä merkitys ollut ihmisten elämässä. Mitä me voidaan oppia Barnabaa elämästä ja palvelustehtävästä ja miten me voidaan sitä soveltaa omaa elämäämme? Hän oli ennakkoluuloton ja antoi mahdollisuuksia. Häntä ei ohjannut muiden, ei edes suurten apostolien mielipiteet. Häntä siunasi ja ohjasi jumalallinen mielenlaatu, kun Jumala oli saanut hänen elämänsä vaikuttaa. Barnaban siunaava mielenlaatu oli se, että hän oli sinut itsensä ja kutsumuksensa kanssa. Hän pystyi toimimaan taustalla ja hän oli ymmärtänyt yhden kaikista tärkeimmistä asioista. Jumalan valtakunnan työ ei ole yhden miehen eikä naisen. Se on tiimityötä alusta loppuun. Mä ihoilen tätä Barnabaa, niin kuin sanon, tämä nöyryyttä astua sivun pääroolista ja mennä sivurooliin. Tulla johtajasta palvelijaksi. Tätä uskon, että Jumala haluaa myöskin meissä vaikuttaa. Voimmeko me olla aikamme Barnabaita, jos se sanotaan aina oikein, tai rohkaisia ja kehottajia? Suurin ja merkittävin osa Jumalan valtakunnan työstä tehdään poissa parrasvaloista, niin kuin äsken sanoin. Emmekä edes välttämättä pääse päärooluun, joudumme tyytymään tähän sivurooliin, joka näyttää Jumalan valtakunnan kannalta olevankin sitten se tärkein rooli. Työtä, jota tehdään salassa, mutta ei Jumalalta. Mä haluaisin sanoa näin, että, ja mun sydämen rukous on, että me rohkaistaisiin toinen toisiamme ja ruvettaisiin näkemään jumalallisilla silmälaseilla toinen toisiamme. Me voitaisiin olla puhumassa ihmisistä hyvää. Me voitaisiin olla välittämässä Jumalan rakkautta. Me voitaisiin olla auttamassa niitä ihmisiä, joilla sattuu olemaan ehkä elämässä kriisi tai ehkä taloudellisia vaikeuksia. Me voidaan olla se silta heidän kotiinsa. Me voidaan siltä heidän ongelmiinsa ratkaisimeksi. Tätä Jumala haluaa, että me emme elä niin itsekkäästi omalle elämälle, vaan meidän elämämme voisi levitä ja siunaantua muullekin. Olen huomannut yhden asian, että joskus, jos mä oon ihan rehellinen, tuntuu välillä, että seurakunnan keskellä on ilottomia ihmisiä. Jos mä oon ihan rehellinen. Me puhutaan rakastavasta Jumalasta ja me puhutaan ilosta, mutta joskus täytyy sanoa, että se ilo on kaukana minusta ja monesta muustakin, vaan tilalla on ehkä semmoinen masennus ja tullut semmoinen luonne, vaan mä koen, että meistä on tullut niin täyteen pumpattu, että voidaanko sanoa tällä tavalla, että me ei enää lähde antamaan itsestämme mitään. Ja kun voima on annettu tekemiseen, lähtemiseen ja toteuttamiseen, sen takia uskon, että monet hankaukset ja monen omassa elämässä semmoinen kyllästyneisyys ja näköalattomuus vaivaa ihmisiä, kun elämme vaan omalle itselle. Mutta mä haastan sua tänä päivänä ulos ja lähtemään ulos siitä omalta mukavuusalueelta sijoittamaan elämään kuin toisen ihmisen elämään. Mietipä tulemana viikkona, ketä voisi olla semmoinen ihminen, ketä voisit olla rohkaisemassa, ketä voisit olla kannustumassa, ketä voisit olla auttamassa. Aloita päivä sille, että Jumala johdata tänä päivänä ne askeleet niiden ihmisten luo, kenen sä oot halunnut puhua minun kautta. Ne uskalla väittää, että sun elämästä tulee rikasta. Ja haluan vieläkin sanoa, että se ei johda sua ihan sellaisiin asioihin, että sun täytyy pelätä niitä, vaan Jumala kunnioittaa sun persoonaa ja niitä ihmisiä, joille sun persoona ja persoonakemia toimii.
Meidän täytyy nähdä jotakin muuta. Meidän täytyisi päästä siitä ajattelusta, että mitä mä itse saan. Eikö mä ole tarpeeksi saatu? Eikö mä ole tarpeeksi saatu? Lähdetään antamaan sitä niin, että se voisi pursua muillekin tuonne ulospäin ja monet ihmiset saisi tulla kosketetuksi meidän elämämme kautta. Ihmisen heikkous on tie Jumalan voimaan. Paavali oppi matkan varrella nöyryyttä. Te muistatte matkan alkuvaiheessa, hänen nimi oli Sauli, joka tarkoitti isoa. Mutta jossakin vaiheessa apostelit antoi hänelle nimen Paavali, joka tarkoittaa pientä. Tämä oli se matkan tarkoitus. Jos me ollaan oltu suuria, niin saako tämä kokous ja tulevat päivät tehdä meistä pieniä, mutta kuitenkin sitten Jumalan silmissä suuria. Vaikeiksi on koulussa meitä riisutaan ja meidän omaa vahvuutta ja luottamustamme ja omaa osaamistamme, sitä puretaan. Ja se näyttää olevan Jumalan antama siunaus meille, tulla suuresta pieneksi. Barnabas saattoi hänelle uskotun työn hienosti päätökseen ja hän sai omalta osaltaan olla siunaukseksi, josta riittää vielä meillekin tänä päivänä. Pidetään Barnabas esikuvana rohkaisusta ja myöskin kehoittamisesta. Ja siitä, että voisimme sijoittaa omaa elämäämme myöskin ympärillä oleviin ihmisiin. Noustaan vielä kerran Jumalan kansana ylös ja tehdään tämä, ja tehdään sillä tavalla, että voisimme saavuttaa sen tehtävän, että Jumala omalle kansalle uskonut, saattaa ihmiset kuulemaan evankeliumia. Nyt tarvitaan tekoja, vähemmän sanoja, sitä enemmän vakuuttavampaa elämää. Nousitko kanssani ylös ja rukoilla? Herra, kiitos siitä, että ollaan hetki saatu tässä olla yhdessä, Herra, tämän seurakunnan läsnä ollessa, Jeesus. Herra, auta meitä ja meidän heikkoudessamme ja Herra, meidän omissa tilanteissa, että me voitaisiin nähdä, Herra, itseämme pidemmälle, Jeesus. Auta niin, että me voitaisiin siirtää omia ajatuksia, omia toiveita, omia pyynteitä vähän taka-alalle ja katsoa, miten me voisimme palvella muita ihmisiä, Jeesus. Herra, vapauta se voima meissä. Vapauta se taito meissä, vapauta se anteliaisuus meissä, vapauta se armollisuus meissä, että me lähdemme tuhlaamaan näitä asioita ja myöskin rakkautta omaa elämäämme muihin ihmisiin sillä tavalla, että me vain eläisi itsekkäästi omalle itsellemme, vaan meidän elämästämme voisi vuotaa jotakin toisen ihmisen elämään, siitä tuli siunaus. Hallelujaa, tätä me pyydetään, Jeesus. Herra, sä et pyydä meiltä mitään sellaista, mitä me ei voitaisiin toteuttaa. Herra, se vaatii ehkä omaa kuolemista omalle itsellemme. Herra, se vaatii ehkä sitä meidän aikamme käyttämistä, että me emme sitä itsekkäästi käytä, emmekä kuluta, mutta anna meidän ymmärtää se, mikä hetki yöstä on. Anna meidän ymmärtää, että tämä evankeliumi pitää saattaa kaikkeen maailmaan. Ja jokainen luoto täytyy saada kuulua tämä, olkoon se sitten minkälaista maailmaa täällä Ruotsin maailmassa, sosiaalista maailmaa, siellä missä kuljetkaan, niin anna sanaan olla ja tämän läsnäolosi ja se, että olet ihminen tavattavissa, kohdattavissa siellä, missä sä kuljet, Jeesus. Auta meitä saavuttamaan tämä työ, Herra, minkä sä oot myöskin seurakunnallesi uskonut. Ja tee meistä rohkaisijoita, tee meitä sellaisia ihmisiä, jotka jaamme elämäämme ja voisimme olla kasvattamassa ihmisiä ja näkemään itseämme kauemmaksi. Olkaa siunattuja Jeesuksen nimessä. Aamen. Jotka ohjaa tähtiä, mua kannattaa. Sydän lävistetty sykkii mulle elämää. Ääni, joka myrskyn tynnyttää, myös minut rauhoittaa, on rakkaus. Oh,
jonka ainokainen päänsä kallistaa. Vuoksi ihmiskunnan syntein hän kuolla saa. Välit Jumalan ja ihmisen hän silloin sovittaa. On rakkaus hän on, ken astui osaan ihmiseen. Antaen näin toivon iäiseen, se yltää maasta taivaisiin, se vuotaa sydämiin. Rakkaus hän on, ken astui osaan ihmiseen. Antaen näin toivon iäiseen. Se yltää maasta taivaisiin, se vuotaa sydämiin. Kiitos Valde puhuttelevasta saarnasta ja Framtidens ljus myös hyvin puhuttelevista lauluista. Me päätetään tämä Jumalan palvelus tähän ja tämän jälkeen heti alkaa seurakunnan asiakokous, johon seurakunnan jäsenet voivat jäädä.